Moi ja tervetuloa uuden videon pariin. Tänään jatketaan taas PSG-careeria. Me ollaan nyt heinäkuussa vuodessa 2020 ja viime jaksossa mä kysyin teiltä, haluatteko te, että mä ostan sen Neymarin PSG, ja moni sanoi, että ei, niin kuin se oli enemmistömielipide. Joten selvä homma, kuunnellaan teitä ja ollaan ostamatta Neymarankin todennäköisesti, niin kuin, että mulla on tuota budjettia vielä täällä toi... Sitä oli 190 miljoonaa, joo, mä vissiin myin sen Rabiotin sitten loppujen lopuksi viime jaksossa. Jaksossa parsaa, joo, kyllä vain 100 miljoonaa. Että tota, se oli viime jakson iso siirto, mutta tänään sitten meidän pitää polttaa noin rahat, ainakin suurin osa niistä. Ja jos saatais ekan tunnin aikana tähän videoon 500 tykkäystä, olisi tosi tosi kova juttu. Ja jos saat vielä uusi tällä kanavalla, niin tilaa ihmeessä myöskin se kanava tosta alta, niin pysyt sit aina niin kuin perillä näistä uusista asioista. Tai mitä täällä, tai videoista lähinnä asioista, en mä tiedä. Mutta tota, heitetään heti treenit käyntiin, ennen kuin tehdään ihan mitään muuta. Ja tota, tosissaan paljon on budjettia. Osa mä varmaan jätän niinku tammikuulla ihan niinku syystäkin, että tota, tammikuussa voin sitten käyttää vielä vähän lisää, jos niinku... Tai näin sitten niinku tossa aikavälillä heinäkuusta tammikuuhun, että mihin mä tarviin niinku päivityksen. Mutta totta kai paljon me ostetaan myöskin tänään. Että toi, meillä on nyt keskikenttä Tielemans, Kimmich sekä Matuidi, koska toi... Rabiot lähti, niin me tarvitaan loistavaa keskikenttää ainakin uutena. Hyökkäys on Draxler, Embolo, Hese. Se on hyvä hyökkäys sellaisenaankin, mutta tota, ei niin kuin, varsinkin yksi laituri voisi olla niin kuin tarpeellinen. Ehkä mä vaihtaisin, moni ehdotti, että mä ottaisin niin formaan 4-3-3-4:een, tiputtaisin Draxlerin kämiksi ja ostaisin vasemman laituri. Se on ehkä niin kuin se, mihin mä nyt ryhdyn. Matuidissa se ei ole missään nimessä enää avauksen kama, että niin kuin overall 82, ikä 33. Että se pitää myydä, jos vaan mahdollista. Ja ylipäätään siis mun jengi on kohtuu vanha, kun tosissaan mä vasta niin kuin puoli vuotta sitten otin tämän PSG-manager roitavaksi, niin tota, tässä on vielä niin kuin työmaata, että se on läheskään kaikkea niin kuin sellaiseksi, mitä mä niin kuin haluaisin. Toisaalta se on myöskin hyvä juttu, että on niin kuin tekemistä tässä carrierissa. Meillä se on vähän niin kuin tylsää, että yleensä kun mä niin kuin pääsen carrierissa siihen pisteeseen, että mulla on jo liian hyvä jengi tavallaan, niin silloin mä yleensä niin kuin vaihdan joukkuetta. Tää on niin kuin mun tyyli tehdä carrier-videoita, että mä en niin kuin tykkää jäädä johonkin tiettyyn jengiin, jos niin kuin mä oon tavallaan saavuttanut jo kaiken siellä, mutta PSG:ssä me voitettiin liiga joo, mutta tota, vielä paljon on saavuttamatta. Ja ihan ekaksi mä fiksaan vähän näitä scouteen instructioneja, eli mä pistän ton saman kuin näissä muissakin mun carriereissä, eli poistan nämä vanhat, mitä täällä on pistetty, ja sitten mä laitan aina niin kuin kaikille oikeastaan ton world class, sekä sit vaan ikä 16-26. Ja oikeastaan voitais koittaa silleenkin, nyt mä sekoitan Juve-carrierin, mutta kuitenkin, voitais laittaa joihinkin näihin silleen, että näettis niinku tällaisia pelaajia, olisi niinku vähän sopimusta jäljellä vaan, että niitä voitais niinku signata ilmaiseksi myöhemmin, sekin voisi olla yksi taktiikka, että pistetään vaikka pari scouttia näillä hauilla, ja sitten loput scoutit pelkästään niinku etsimään world class ja tietyn ikäisiä, musta tuntuu, että tää voisi olla fiksua. Oikeastaan säädetään näitä vielä, missä on tää, niin pistetään näihin, jossa mä tiedän, niin kun sieltä on vähän sopimusta, niin mä laitan myöskin ikää vähän enemmän, että 16-28, että jos mä sitten ilmaiseksi niin haittaisi, vaikka olisi vähän vanhempi, joka olisi niin vaan vaikka pari vuotta hyvä, mutta noi, joita mä tiedän, niin millä vaan sopimuksessa, ne on sitten niin maksimissaan 26-vuotiaita mielellään. Eli näillä hauilla pariin maahan skouttaja, ja loput sitten vaan niin 16-26 sekä world class, okei. Okay. Musta tuntuu, että tämä voisi olla toimiva kombinaatio nyt tälle PSG:lle. Ja joo, ne on nyt kunnossa, eli niistä ei nyt tarvi välittää sen enempää. Sitten mä menen muutaman päivän eteenpäin, niin kun, että scoutit voi lähteä etsimään myöskin noita pelaajia noilla hauilla. Ja tosissaan iso osa mun maajoukkoista on vielä EM-kisoissa, että tota, niin kun, sen takia mulla ei ole mitään harkkakautta nyt myöskään käynnissä, niin kuin viimeksi selitinkin. Että mennään nyt muutama päivä eteenpäin, tosiaan Dario Rodriguezista tulee offeria, eli tota Milanilta. Tää on tää mun hyökkäjä, josta mä en tiedä, onko täällä niin tarvetta. Tää ei pelannut viime kaudella vissiin yhtään niin kuin mun alaisuudessa. Mutta 14,5 miljoonaa on silti aika vähän, vaikka tän overall onkin silleen semi-heikko niin kuin suhteessa tohon ikään, että mä en niin kuin tuolla tulevaisuutta mun jengissä. Niin Milan voisi vaikka maksaa, tai oikeastaan, no joo, 16,5. No vaan mietin, että kuinka tarpeellista tuo myyminen ylipäätänsä on, koska mulla on niin paljon budjettia, mutta toisaalta kun kerran toi ei pelaa muutenkaan, niin tota... Mä voin ihan hyvin myydäkin ton, mun mielestä on ihan fiksua. Mä tiedän, toi oli vielä vähän mitä ton arvoa, saisin ehkä enemmänkin yhdettyä Milanilta, mutta toi nyt saa kelvata. Ja joo, ei siinä, mennään eteenpäin vielä hetki. Ja kohta, pelataan tänään muuten yhden treenit livenä myöskin, jos vaan ehditään. Viimeksihän mä en pelannut, mun piti pelata, mutta siinä sit tuli muita esteitä, mutta tota, tää on uusi offeri, eli lainaofferi joo kelpaa, eli Bilel Barthelme lähtee AC Horsensiin lainalle. Missä liigassa toi pelaa, mä en tiedä, jos joku tietää, kertokaa kommenteissa, mutta joka tapauksessa se lähtee lainalle, se oli tarkoituskin, ja täällä on paljon näitä vanhoja viestejä, että niitä voin taas poistaa, etten tota,
mene taas sekaisin niitten kanssa, eli tossa on noita, niin tää oli tää Neymarista, mutta nyt kerran se ei toteudu, ainakaan mun ei ole tarkoitus niin kun viedä sitä toteen, niin mä poistan ton. Neymar on kuitenkin 28 tässä kärerissä, niin tota, ei oo ehkä fiksua hankkia sitä. Mennään tohon 20. päivään, katsotaan sitten, onko niinku skouteilla uusia pelaajia noilla mun uusilla hauilla, ja niinku voisin sitä alkaa tekemään myöskin tarjouksia, tässä ei vielä mikään kiire ole. Myöskin Matuidista tulee offeria, eli Evertonilta vaan 11 miljoonaa, niin kun näette, Matuidi on aika arvoton nytten. Jos mä myyn Matuidin, niin sit mun tarvii niinku korvata se jollain, mutta toisaalta Matuidin mä pistin transferlistalle myöskin, että se on niinku tarkoituskin myydä. Toi hinta vaan ei ihan vasta odotuksia, että ehkä joku 14 miljoonaa voisi silti pyytää. Että vaikka Matuidi onkin aika vanha, niin sillä on kuitenkin ihan overall kohdillaan, että 14 miljoonaa ei todellakaan muista niinku liikaa siitä. Kuitenkin niinku Evertoniksi niinku vielä vuoden tai kaksi ihan pelimies. Ja edelleen Milan tarjottua 14,5 miljoonaa. No tavallaan mä halusin päästä tästä eroon, mutta tota, toi on vaan niin vähän. No maksakaa edes 15,5. Ihan periaatteessa pyydä vielä vähän lisää. Jos toikaan ei onnistu, sit mun puolesta ei sit vaan niinku onnistu. Et jos niinku toi 1 miljoonaa liikaa, niin ei sit ei niinku tuu kauppoja. Mutta tota, tosissaan vielä pari päivää eteenpäin, sit myöskin treenit, mutta ei vielä livenä, vasta myöhemmin. Eli tohon pistetään stoppia. Ja tota, Everton tarjoaa 12 miljoonaa Matuidista. Ne tuli vähän vastaan. No mites toi 12,5, mikä on Matuidin arvo myöskin? Musta tuntuu, että tästä tulee nyt kaupat. Taas kerran, jos Everton tota niin kun 500 tonnia valmis maksaa ylimääräistä, sitten ei tule myöskään kauppoja. Ja tota joo, Milan suostuu tuon 15,5 miljoonaa maksamaan Rodriguezit, eli se menee sinne sitten. Todennäköisesti eli siinä tuli jotain ongelmia tuon sopimuksen kanssa. Ja nyt sitten toi, tsekataan näiden scouttejen raportteja, että onko täällä jotain uutta. Eli ekana mennään ihan Ranskaan meidän kotimaahan. Eli tota, hyökkäjä täältä löytyy, tai jo vissiin päivittänyt meidän Lacazettekin 29-vuotias täältä löytyy vielä. Mutta tota, joka tapauksessa täällä voi olla mielenkiintoisia pelaajia, kuten Nabil Fekir, 86 overall, 27. Ei mikään nuorin kaveri, mutta toisaalta tää kärjärä on seurata pitkälle, täytyy muistaa, että kaikki ei ole muutenkaan kauhean nuoria enää. Tolisso 25-vuotias. Tolisso on tosi hyvä pelaaja, mutta mä en sitä halua ehkä tähän nostaa nyt. Mä meinaan just ostin sen tossa. Ei kun niin mä ostin sen Manu kärjärissä ja tavallaan se on loppunut. Mä vaihdoin Manussa niinku tohon Manussa Juveen, joten ei mulla ole Tolissoa missään kärjärissä tällä hetkellä. Tää on kans kovaa ja tähän sai, eikö saanut Totsin? 25-vuotias, arvo 41 miljoonaa. Mikä sen Tolisson arvo oli? 54,5. Eli tämän saisi varmaan halvemmalla. Sanson on 87 ja 25. Ja Sansonin arvokin vaan, tai on vaaniva, mutta 39 miljoonaa. Me voitais Sansonia periaatteessa tarvita, niin kuin, se olisi yhtenä mun keskikentistä niin kuin, tavallaan niin kuin se Tielemans ja kuka tää yksi mun keskikenttä oli. Mulla oli Tielemans ja jos Draxler tulee Kämiksi, niin siinä oli vielä joku hyvä äijä. Mä en nyt saa päähän kuka se on. Mä teen suoraan Sansonista kuitenkin tarjouksen, eli arvo on 39 miljoonaa. Sillä on enää vuosisopimusta, että sitä voisi saada niinku halvemmallakin. Mä voisin myöskin tarjota vaihtokaupassa jotain mun keskikenttää, joka ei ole niin hyvä. Elikkä tota, kuka se yksi keskikenttä oli, mistä mä puhuin? Niin Kimmich, joo, sen mä hankeen aiemmin. Niin se, Tielemans ja Sanson ja Draxler, ne niinku vähän niinku kierrättäis keskikenttää keskenään, jos mä tän Sansonin saa hankittua vaan. Mut tota, kenet mä tästä tarjoisin? Krychowiak, sillä on ihan jees overall edelleen, mut tota, jos mä tarjoisin sen, ja sit tarjosin vaan vähän massia, vaikka joku 5 miljoonaa. Olisiko tässä ideaa nimittäin? Sanoisin, että tosiaan niin kuin vaan niin vähän sopimusta jäljellä, että ehkä toi jopa sais noin halvalla. Ei ehkä ihan, mutta jos joku tyylin 10 miljoonaa tohon päälle, niin onnistuisi. Fabinho on 86, mutta mä nyt en varmaan tsekkaile uutta keskikenttää nyt tähän hätään, jos mä niinku Sansonin saan. Ja jos taas se menee puihin, niin sit mä vaan katsoin jotain muita. Mites sitten Calcio A:sta? Löytyykö täältä jonkunnäköisiä kiinnostavia? Ainakin yhtä laituria mä tarvisin tosissaankin. Mutta tota, Buffal 85 overall, 35,5 miljoonaa. Mane on 28 jo, ehkä ei se juttu mulle välttämättä. Raheem Sterling voi pelata oikeita sekä vasenta laitaa. Et Raheem Sterling voisi olla ihan mielenkiintoinen. Sekin oli Manu Carrierissa, mutta se jäi tosi vähälle pelaajalle. Et se oli niinku Usmane Dembele se ykköslaituri. Sitten voisin heittää myöskin Hese vasempaan, Raheem oikein, se ehkä vielä parempi. Hese on vissiin vasenlaituri niinku oletukselta, mutta se voi pelata myöskin oikeita laitaa. Et tota, musta tuntuu, että Raheemin hankkiminen olisi jopa fiksua. 25-vuotiaista pystyy pelaamaan, sen sopimus päättyy 12 kuukauden päästä myöskin. Eli tota, tää voisi saada niinku jouluna pyytää ilmaiseksi niinku Raheemia, että saisin solmittua sen sopimuksen. Mut sit taas mä haluaisin niinku Raheemin nyt. Mulla on tota pätäkkää sen verran. Oliko mulla joku huonompi laituri, josta mä haluaisin myöskin eroon? Tosin mä en usko, että City on niin kiinnostunut sellaisesta, mä en Cityllä on niin hyviä pelaajia muutenkin. Mut esim. Tää Icon tai tää 22-vuotias, 9 overall vaan, niin tota,
Jos mä tarjosin sen ja 40 miljoonaa, voitais tsekata, että mitä City sanoo. En usko, että noilla tulee ihan kauppoja, mutta en sitä tiedä nimittäin. Rahimiskin on just toi sopimus, sillä niin kuin on vaan se yksi vuosi sitä jäljellä. Ja Rashford on vaan 22-vuotias, eli se on niin kuin tosi lupaava. Viet on mennyt Arsenaliin, ihan mielenkiintoinen äijä. Mutta musta tuntuu, että mä menen nyt niin kuin näillä eteenpäin. Ja ostan totta kai lisääkin vielä kesän aikana varmaan, mutta niin kuin mennään vähän eteenpäin, tsekata, että niin kuin mitä vastatarjouksia tulee sieltä. Tähän väliin kuitenkin vielä treenit nopeasti. Mä kehitän noita vähän huonompia pelaajia, jotka tarvii niin kuin enemmän kehitystä, plus kehittyy myöskin nopeammin. Niin musta se on ihan fiksua siinä, että Embolo. No okei, Embololla ei ole mikään huono rating, mutta kuitenkin se on niin, no en mä tiedä. Se nyt on kuitenkin treeneissä jostain syystä, ja siitä vaan eteenpäin. Me ehkä tänään päästään myöskin toi peli Monacoa vastaan. Joo, eli täältä tulee ainakin uusi offeri. 4,9 miljoonaa vaan, mutta 27-vuotias. Mä en tiedä, että mulla on tällainen. Nää on just näitä, mitä on niinku PSG's ollut jo aiemmin, joita mä en todellakaan hankkinut itse. Enkä näillä tee mitään itse silleen, että mä hyväksyn suoraan tämän oikeastaan. Ainakin sit on niinku poissa silmistä, poissa mielestä. Että toi ei oo niinku tyytyväinen oloihinsa täällä ja ei mulla mitään pointtia pitää oikeastaan. Everton lyö 12 miljoonaa pöytään. Ei, toi oli vanha, joo, ei mitään. Eli edelleen Everton pohtii sitä mun niinku vastatarjousta. Kyllä, joo, mennään eteenpäin tosta noin. Mä en scouttia, joka nyt niinku löysi kaiken tavalla Ranskasta, niinku sijoita minnekään uudelleen, mutta City suostuu 40 miljoonaa sekä toi Icon, tai miten laustaan, sillä nyt on väliä silleen, koska se on kohta entinen PSG:n pelaaja. Kyllä mua niinku Raheem Sterling kiinnostaa, että kyllä tää mun mielestä on hyvä signaus. 88 overall, tosi kova. Ja voin vakuuttaa, että Pariisista tulee myöskin paljon peliaikaa. Että ihan avauksen mies ehdottomasti. 4 vuoden lappu, jos onnistuu, ja näillä mennään. Näillä mennään Raheemin kanssa. Ja toi Sanson ei onnistunut tällaisenään, että 40 miljoonaa oli mielessä sieltä. Oliko ne kiinnostunut Krychowiakista? Joo, oli. Mutta meitsi mietti jotain 5 miljoonaa, mutta ne haluaa 40 miljoonaa ylikin. Ja tän sopimuskin päättyy kohta. No poistetaan kokonaan Krychowiak ja lyödään pöytää 50 miljoonaa. En mä sit niinku Krychowiakkia ole tarjonnut, jos niinku arvioi sen noinkin niinku tavallaan arvottomaksi pelaajaksi tavallaan. Että 50 miljoonaa Sansonista olisi valmis maksaa, kuitenkin hyvä keskikenttä ja silleen niinku ihan mielenkiintoinen. Plus mun kilpailijalta pois myöskin, mitä täytyy niinku myöskin muistaa, että kannattaa ostaa kilpailijoilta hyviä pelaajia pois, jos ei halua niin paljon kilpailua. Toki tietty kilpailu tähän niin kuin tarvitaankin, että on mielenkiintoista. Evertonen sopii 12,5 miljoonaa, joten selvä homma. Selvä homma. Matuidi lähtee Evertoniin pelaamaan viimeisiä vuosia Valioliigaan. Mun mielestä aika realistinen siirto jopa sinänsä, jos mietitään. Niin kuin Matuidi on oikeasti vielä niin kuin varmaan pari kautta ainakin, no ainakin yksi kausi sanotaanko niin kuin varmaan PSG:n avausta tai sitä niin kuin ihan tosi loistava pelaa, ehkä kaksikin kautta, mutta pikkuhiljaa kun se alkaa niin kuin vanheta, niin ehkä just joku valioliiga, kuten vaikka Everton tai niin kuin tämän tason, joka voisi alkaa kiinnostaa, jossa sillä olisi vielä jotain annettavaa, mutta se olisi niin kuin vielä, niin kuin jos mietitään, PSG:skin niin kuin tähtää maailman huipulle, ne osti Neymarin sun muut, nyt puhun oikeasta elämästä, ne tähtää niin kuin huipulle, sinne ihan parhaimpia joukkueiden joukkoon, ne ei ole ihan vielä siellä, materiaalin puolesta käytännössä on, mutta pelillisesti ei ole vielä tarpeeksi näyttöä, ei mun mielestä ole siihen, mutta niin kun, jos mietitään, niin Matuidi ei kauan enää välttämättä niin PSG:n avausmies, niin silloin just jonnekin valioliigakon siirtyminen voisi olla fiksua, ja just joku Manu tai Chelsea sun muut, niissä ehkä tulisi peliaikaa välttämättä, niin toi on aika realistinen hankinta tai siirto sinänsä mun mielestä kans. Et joo, kyllä, sit vaan eteenpäin, eli Raheem ei hyväksy, okei, no meitsi tarjoaa uutta sopimusta. Mä kyllä niinku tarjosin sille tämän parhaan roolinkin. Okei, no mites sitten, onko se sit palkasta kiinni? Onko se palkasta kiinni? Eli lyödään 400 tonnia. Raheem Sterling on rahanahne. Toisaalta voiko sitä syyttää sitä, koska se tietää varmaan, että mä niinku tarjoan vielä enemmän, mutta silti. No joo, 400 tonnia sitten pöytään. Katsotaan, jos noilla ehdoilla tulisi, että niinku tärkeää olisi saada se kuitenkin niinku tulemaan. Ja Marseille hyväksyy tuon 50 miljoonaa. Mun mielestä fiksumpi kuin tyyli 40 miljoonaa sekä Krychowiak. Että kyllä mä niinku tähän lähden mukaan. Eli nyt me ollaan hommattu tämän jälkeen itsellemme hyvä keskikenttä sekä ehkä laituri, jos se Raheem Sterling nyt tulee siis, niin joukkue parantunut huomattavasti ja on päässyt myöskin eroon joistain pelaajista, joille mulla ei ole niin paljon tarvetta. 120 tonnia 4 vuotta ja olisiko important vai crucial? Mä en oikein tiedä, kumpi se olisi. Olisiko se ihan avauksen mies vai ei? Kun se ei välttämättä
Mä voisin tiputtaa oikeastaan Kimmichin toppariksi. Meillä olisi tarvetta yhdelle topparille periaatteessa, mutta kerran Kimmich voi pelata topparia, niin se voisi olla siellä niin kauan, kun sillä on tarvetta siellä. Ja jos keskikentältä loukkaantuu, kun se voi tulla niin kuin keskikentälle. Et se on niin, kuin niin monikäyttöinen pelaaja. Ja sitten mä saisin myöskin Sansonin avauksen, että tällä niin kuin ratkeisi monikin ongelma samaan aikaan. Niin mä lyön tämän tarjouksen. Tämän tarjouksen menemään, en usko, että tuossa on niinku mitään ongelmaa Sansonin puolesta. Kyllä se varmaan niinku hyväksyy ton sopimuksensa, niin mä näytän nopeasti, jos joku ei ymmärtänyt. Elikkä idea nyt tulevaisuudessa on, Tielemassa on se punainen, se pitää saada pois vielä, mutta sit kun tulee seuraava peli, niin se siirtyy vasempaan laitaan. Draxler me niinku raahataan tohon Kamiksi ja vaihdetaan formationia samalla. Elikkä täältä vaan otetaan se tohon noin. Joo, nyt se on Kami. Sitten tää yksi CM tietenkin lähtee tänne oikeeseen laitaan, että meillä on myöskin molemmat laiturit käytössä. Eli se menee suunnilleen tonne paikkeille. Moni on muuten kysynyt, miten sä voit niinku vaihtaa tätä formationia, niinku siirtää noita pelaajia. Niin sä vaan painat Xboxilla tai neljöä pleikalla, kun sä oot tässä niinku squadivalinnassa. Ultimate Team se ei enää pysty tekemään, tai sittenkin pystyy aikoinaan, mutta se nyt fiksattiin tavallaan, tai niinku se poistettiin se ominaisuus. Elikkä näin ikään. Sitten voit vaan painaa tosta ja valita sen rooli. Eli nyt on niinku Matuidi oikeassa laidassa. Ja sit otetaan näitä vähän sille, että näyttää hienommalta, että niinku tänne päin tätä CM:ää. Eikö se ole tossa paikkeilla aika fine? Ei tää nyt ihan symmetrinen ole, mut kuitenkin tarpeeksi symmetri. Tää on niinku oikea CM kautta CM sen pelipaikka. Niin nyt olisi pointtina laittaa Kimmich toiseksi toppariksi, koska niin kuin näette, se voi palata topparia muun muassa niin se menee tohon. Raheem Sterling, jos se tulee, se menee oikeeseen laitaan ja sitten tähän Meunierin tontille tulee se Sanson. Eli sitten meidän avaus olisi Hese, Embolo, Raheem Sterling, Draxler, Tielemans, Sanson, Kurtseva, Kimmich, Umtiti, Aurier sekä Areola, mikä ei mun mielestä kuulosta todellakaan pahalta. Onko sit vaihtopenkki priimaakamaan, niin ei. Eli penkille voitaisiin kaivata vielä lisää pelaajia tyyliin. Edison Cavanikin 81 ei vaan niinku matchaa sitä, ja plus tää on tosi vanha myöskin. Tämähän on sit transferlistalla joo, mutta vielä ei ole tullut tarjouksia. Tää Lokelso, tai Shelso, miten lausutaankaan, mä en tiedä yhtään, tää argentinalainen kaveri, niin kuitenkin niin tää on kyllä hyvä vaihto keskikenttä, mutta se on loukkaantunut vielä. Ja Kuedas on ihan ok vaihtohyökkääjä, oikeastaan tää on ihan fine vaihtohyökkääjä. Mutta joku pelaaja me voitais vielä ostaa. Muun muassa vaihtoveska, että mä en luota tähän ihan tarpeeksi. Tai sit suoraan avausveska ja Areola 2, koska se olisi niinku vielä fiksumpaa. Eli joku huippuveska vielä. Sit menis niinku kivasti palaisi sitä rahaa samalla ja saatais niinku päivityksiä tiimiin. Ja tällä tiimillä me lähdettäis niinku haastamaan, oltais niinku haastajia mestareen liigassa. Ei vielä mitään ennakkosuosikkia tällä materiaalilla, mut kuitenkin niinku ihan hyvät chanssit varmaan. Voidaan pistää treenit taas käyntiin, ja tosissaan loppuun, niin kuin on pari kertaa sanonutkin jo, tulee live-treenit myöskin, jos vaan ehditään, kautta jos mä muistan. Eli sieltä tulee C, D, A, D ja F. F-ratingit vielä, ja sit voitais lähteä tsekkaamaan sitä maalivahtia vielä nimittäin. Se olisi kyllä niin kuin, kyllä mä mielellään ostaisin ihan avausveska, eli täältä ei löydy oikein mitään tätä Italiasta. Donnarumma varmaan, niin se on siirtynyt jonnekin. Mä taisin se ostaa, tää oli tossa parsa. En mä tiedä, missä Donnarumma on oikeastaan. Mä en oo varma, mutta joka tapauksessa on Donnarumma edelleen Milan, se on vaan tässä. Eli 87 overall. Mut sitä mä en halua ostaa nyt, nimittäin mä ostan sen niin usein, että ei nappaa. Patlanet noussut 87, ei kyllä paha sinänsä. Mites sitten, mitä se veskoja täältä löytyy Areola. Miksi mä näen Areolan täällä, nimittäin se on kuitenkin niin kuin mun oma veska. Okei, näin ei oo missään, eli näille täytyy määrittää uusi paikka. Eli vaikka Englanti jos siellä ei oo. Englannissa ei oo. Eli tää on Ranskan liigassa. Eli meitä puuttuu Espanjasta myöskin scoutti. Ja ylipäätänsä mä voin palkata vielä yhden lisää, mutta sitä mä en koe ehkä tarpeelliseksi tällä kertaa. Et mennään nyt näillä toistaiseksi. Kukas se veska voisi olla? Kuinka vanha David De Gea on tässä pelissä? Kuinka vanha on David De Gea? Se voi olla jopa ei nyt mitenkään älyttömän vanha, mutta kuitenkin silleen vähän. 29. Overall 92, totta kai se on hyvä, mutta ehkä mä voisin nostaa Lafont, minkä varmaan moni tietääkin. Meitsi hommassa jo tässä niin kuin aiemmin Barcelonaan, ja se on kehittynyt niinkin korkeaksi kuin 85 21-vuotias, arvo 33,5 miljoonaa. Tätä äijää voisi kiinnostaa paluu Ranskan liigaan, nimittäin sieltä se myöskin niin kuin tuli alun perin. Elikkä, joo, meitsi voisi lyödä niin kuin tolle ihan 40 miljoonan tarjouksen suoraan. Että Lafont olisi ykkönen, Areola kakkonen, niin olisi sitten veskatilannekin erittäin hyvä. Nimittäin jos nyt mietitään, niin meiltä lähti Trapp sekä Siriku saman kesän aikana, niin ne on niinku, tai hyvä korvatakin ja hyvä ostaa niinku uusi veska.
kohta voisi alkaa niinku olla tota noin, niin tarvetta myöskin niinku niille treeneille. Elikkä Edouardia, miten tää kuulisi lausua, mä en tiedä taaskaan, mutta siis tääkin on ihan roskaa. Ja Parsa on kiinnostunut, mitä ihmettä. Pakko tässä on jotain olla, jos Parsa on kiinnostunut. Mä hyväksyn silti, mä hyväksyn suoraan tämän. Ei, pyritään Parsata vähän lisää massia, niillä kuitenkin on. Eli olisiko 18 miljoonaa, kelpaisi mulle todellakin. Ne tarjosi enemmän kuin mitä ton arvo on, plus mä en käytä tota koskaan. Rahim sekä Sanson hyväksyy molemmat, eli siinä on meidän kaksi uutta ostosta tähän jaksoon. Eli katsotaan se Lafont-hankinta vielä niin kuin ensi jaksossa varmaan, mutta pelataan toi Monaco-peli, tai no simuloidaan Monaco-peli tästä näin vielä loppuun, ja sit ne treenit. Siinä on varmaan niin kuin tämän jakson ohjelma. Hyvältä näyttää kyllä mun mielestä. Mä heitän nyt on avauksen kuntoon sille, miten se kuuluisikin olla, eli Kuedes tuolta pois, ja siihen tilalle toi, ne on täällä pohjalla, Rahim Sterling ja Sanson tohon. Onhan tää nyt kova, ja vielä kun tulee uusi veska, niin vielä parempi. Kuin vanha Hese on? Se on 27, saa pysyä ehdottomasti vielä, että se pelasi niin hyvän viime kauden, voitti maalipörssit, ehdottomasti ansaitsee lisää vastuuta vielä. Mun mielestä on kova, mutta jos teillä on vielä ehdotuksia, mitä voisi ostaa niin kuin ensi jaksoon, niin kertokaa ihmeessä tuolla kommenteissa. Edelleen multa löytyy kyllä budjettia, ja voisin näyttää siven nopeasti, että kuinka paljon tarkalleen, jos jotain nyt se kiinnostaa, plus mä en itekaan vielä, tai tarkalleen kärryillä. Mutta kyllä sitä yli 100 miljoonaa pitäisi vielä olla, eli sitähän on 128 miljoonaa. Ja siitä tietty osuus menee ehkä siihen Lafonttiin, jos se nyt on tullakseen. Eli tästä mennään sitten vielä tuohon elokuun alkuun. Sieltä tulee paljon vielä, Lafontista pyydettäisiin 65 miljoonaa. Mä mietin tätä vielä sen tarkemmin nyt. Mä mietin vasta ensi jaksossa. Mutta varmaan joku 50 miljoonaa olisi niinku Parsalle tarpeeksi. Ja mun mielestä se ei olisi niinku älytön hinta niinku sille veskasta. Cavani on vähän pettynyt niinku rooliinsa, mutta mitä sitten? Ei mua kiinnosta nyt Cavani nimittäin, se ei kuitenkaan niinku... On mun tulevaisuuden suunnitelmista, sillä alkaa olla vaan liikaa ikää. Nyt sit tsekataan, miten mun uusi avaus oikeasti toimii käytännössä, kun heti eka peli on Monacoa vastaan tai joku Ranskan Cup, missä on niinku Ranskan Cupin voittaja sekä toi Ranskan liigan voittaja vastakkain. Eli Tielemans pois, Sigurdsson pelaa tän yhden pelin, koska tää on vieläkin loukkaantuneena. Oikeastaan sittenkin ennemmin Krychowiak, eli Krychowiak tulee tohon spotille. Tielemans tottakai reserveihin tohon toi kaveri vaikka tilalle. Ja näin ikään. Tällä mennään yksi ja ainoa peli. Peli tähän jaksoon enempää me ei ehitä simuloimaan tässä, että sit kun pitää vielä harkat ottaa huomioon, me ei ehkä niitäkään päästä, tai no en mä tiedä, pelataan nyt tää kuitenkin, tai no simuloidaan, mun pitää korostaa sitä, että niin kun nimenomaan simuloidaan, ei pelata. Mä pelaan livenä vaan kaikkein tärkeimmät pelit, kuten vaikka Mestariliigan finaaliin. Ja hävitään pilkuilla. Tiukka matsi ehdottomasti, Monacokin ostanut tyylin Berardia ja tälleen, ei niilläkään huono jengi oo. Tiukka peli, mutta häviö tulee kauden ekasta pelistä. Ei mitenkään vakuuttava aloitus, mutta ei myöskään niin iso juttu välttämättä. Että nyt ne harkat. Eli mä heitän tänne nää mun niinku parhaat pelat harjoittelemaan, kun mä kerran pelaan ne itse. Eli Embolo totta kai. Tää on nopea tankki, eli tuolta vähän shooting harkkoja. Otetaan vaikka chippejä tänään. Mua kiinnostais vähän chippailla. Ja sitten Rahim Sterling ehdottomasti vedetään vaikka... Rahim nousi jo 89. On se vaan niinku kova. Vedetään Rahimilla paritkin harkat oikeestaan, koska uusi pelaaja. Otetaan vähän passingia myöskin. Elikkä vaikka El Rondo. Joo, voiko mä aloittaa vajailla? Joo, mä pelaan vaan kolmella pelaajalla harkat sen takia, että ettei tää veny liikaa tää jakso. Tää on jo kestänyt aika kauan sinänsä. Elikkä ensimmäisenä vuorossa on Embolo tosissaankin. Nää näitä chippeli, toi veska tulee vissiin vastaan, kyllä vain. Ja tässä sitten vaan heitetään ekana tolppaan ainakin. Tää on minuutin harkkaat, ei mikään pitkä. Mä en mikään paras chippaaja, mutta en myöskään mikään huonoin. Se nyt vähän riippuu silleen. Chipit on vähän tuuristakin kiinni mun mielestä tässä pelissä. Mut niin kun ne on mielenkiintoisia, niin niitä on hauska koittaa. Vaikka ne epäonnistuu joskus aika dramaattisesti, mutta niitä on tosi hauska mun mielestä koittaa. Et sieltä niin joo, ei nyt nouse ihan tarpeeksi, mutta sit taas kun mä nostan liikaa, niin sit osuu ylärimaan. Tällä kertaa menee puhtaasti maaliin, vielä tämän jälkeen yksi yritys jäljellä. Mun tosissaan facecam on tossa tiellä, mutta tässä tulee A-rating joka tapauksessa, kyllä vaan. Eli siihen päättyy yritykset loppu kesken, eli 6839 pistettä. Ja sit tosissaan nämä parit treenit vielä Rahim Sterlingillä. Eli tässä ideana on vaan niinku driplata tosta puolustajasta ohi. Rahimissa on se hyvä, että on niinku tosi smoothia ja pallon kanssa, että vaikka mitään paljon skillejä tuu tekee välttämättä tässä, niin tää vaan niinku pystyy kuljettaa niin hyvin. Kattokaa nyt, pakotin rikkomaan, sieltä tulee 1500 pisteitä siitä. Että on kyllä niinku Rahimilla aika nautinnollista palata taas, jälleen kerran rike sieltä tulee. Mä pelasin viimekin tällä teharkaan ja silloin meni niinku huonommin, mutta nyt kun mulla on Rahim tässä mukana ja tiedän vähän mitä kuuluu tehdä,
Tosta saa enemmän pojoja, kun mä pakotan niinku rikkomaan. Oi oi, kaunista. Siis on tää vaan rahimilla helppoa, mutta tuleeko silti A-ta? Taitaa tulla B-lle. Mä tässä lopussa saan vielä vedettyä jotain. Okei, ei. Mentiin väärään suuntaan. Eli ihan viimeiset sekunnit vielä. 3 sekuntia, eli pääsenkö vielä ohi? Kyllä, sieltä tulee lisäpojot. Mutta siihen loppuaika, eli B-ratingiin pääsin. Toi oli ihan hauskaa kyllä, mutta ei ihan päästy A-han. Ja sit viimeinen harkka, eli El Rondo, jossa tosissaan harjoitellaan niinku syöttämistä. Eli tässä vi syötetään vaan niinku se, että yksi niinku prässää ja meitsi sitten niinku koittaa syötellä tuotteessa ringissä. Näyttää simppeliltä, mutta ei ehkä ole niin simppeliä. No on tää aika simppeliä, mutta varmaan kohta tyyliin menee. Ne tekee jollain tavalla liikettä, tässä pitäisi niinku joku logiikka tajuta. Okei, mä koitan, mutta ei ole lähtenyt mitenkään parhaiten. Ja tää jälkeen enää yksi yritys jäljellä. Nyt sit vähän... Ei tässä nyt oikein tuu mitään. Näihin skill gamesihin, vaikuttaakohan näihin se, että millä vaikeustasolla niinku on toi normisti laitettu, mä en tiedä. Niinku puhun tästä carrierin vaikeustasosta. No nyt sujuu vähän paremmin, mutta tästä tulee kyllä järkyttävä rating F tai D. Okei, tää mun pitää vielä opetella. Tässä on joku juju, mitä saadaan enemmän pojoja. Eli joo, sieltä tulee kaikkein surkein rating F. Eli tosta mun pitää opetella, mutta joo, eipä siinä. Ne harkat oli siinä. Ja varmaan päätetään myöskin tää jakso tähän. Mä vielä heitän oikeastaan tohon pari taijatreeniin, että saa niinku tän harkan vietyä loppuun ja mä simuloin ne. Elikkä tuolta vaikka jotain topparia, umtiti saa nyt kehittyä. Mä sit vaihdan ensi niinku vuorossa niinku vähän järkevämmäksi noi treenit niinku sille, että on nuorempia myöskin. Mut tässä on ne tulokset vielä. Tää jakso oli tässä. Heittäkää kertoisia kommentteihin, että mitä mä ostan vielä ensiksi. On mikä veska, onko se Lafont vai onko se joku muu. Kommentoikaa. Jos sä pidit tästä videosta, niin hittaa ihmeessä tykkäysnappia. Ja tilaa mun pääkanava tosta ja toinen kanava tosta. Tässä on pari muuta videoa, mitä sä voit tsekata ja klikata, jos sua yhtään kiinnostaa. Seuraa mua myöskin Instagramissa ja Twitterissä. Linkitetty videon kuvauksessa tuolta alhaalta. Se ois moro!